kaikki me ollaan enemmän tai vähemmän fucked up. Ja... Niinhän se, että eihän me kukaan oikein olla ihan täysin järjissämme. Ei. Siis. Tuomariston puheenjohtaja Renas Ebrahimi. Ulkopuolelta katsottuna mun elämä näyttää usein tosi kivalta. Hienoja työjuttuja, rakkaita ihmisiä, bileitä ja matkustelua. Ja sitä se oikeastaan onkin, ainakin osan ajasta. Mut sit samaan aikaan mä olen myös masennuksen kanssa kamppaileva ihminen. Haluatko avaa selkkoa, että täällä näkee jotain? En. Mä itse tykkään aina, että täällä on vähän pimeätä. Mut kun tällä ulkoapäin kattoo, niin sinun elämä näyttää aika silleen onnistuneelta. Ja eikö se ole vähän ristiriidassa sit senkaan? Eikö masentuneen pitäisi olla vaan se tyyppi, joka makaa sängyssä ja ei saa mitään aikaiseksi ja tuijottaa seinää? Et se on niinku tosi ristiriitaista ja mä itsekin usein niinku tavallaan joudun kysymään itseltäni ja mä jään vähän vaille vastausta, että mistä kaikki tämä johtuu, että minkä takia mä en vaan osaa nauttia siitä, mitä mulla on. Mistä se johtuu, että sä oot masentunut? Musta tuntuu, että se on niinku monia asioita ja niiden asioiden niinku yhteissumma, mistä tämä kaikki johtuu. Aika paljon niinku lapsuuteen liittyviä asioita, kokemuksia, kiusaaminen, ulkopuolisuuden tunne. Mut sit mä luulen, että samaan aikaan ehkä yksi suurimmista syistä on se, että mä oon tosi herkkä. Mä oon tosi jotenkin altis ottaa vastaan niinku kaiken niinku kuran ja paskan ja muiden huolet. Ja sen takia mä koen, että varmasti tuun niin kuin tämän asian kanssa kamppailemaan ehkä koko loppuelämäni. No sit kun sä oot puhunut ihmisille tai sä oot sanonut, että sä oot masentunut ja sä oot kamppailu aina asian kanssa, niin miten ne ihmiset on niin kuin reagoinut siihen asiaan? Tosi pitkään mua hidasti tai esti niin kuin puhumasta oli se, että mä pelkäsin, että se vaikuttaisi mun työhön ja sit se on ollut todella inhottavaa ja kurjaa huomata, että välillä se onkin. Että ihmiset kuvittelee, että mä pystyn tekemään mun työtäni hyvin. Taas mä rupean itkeä. Tuleeko se sellainen niin kuin läpi Grand Sarja, että mä itken joka jaksossa? Renas itkee, jakso 2. Tilastojen valossa on todennäköistä, että kaikki, jotka katsoo tätä ohjelmaa, niin on joko ollut masentuneita itse tai sitten tuntee jonkun, joka on ollut masentunut. Ehdottomasti ihmiset, jotka on tosi menestyneitä, niin voi olla myös masentuneita. Menestyshän voi jopa niin kuin altistaakin masennukselle. Ja sitten toisaalta ne kontrastit aina on pahoja. Eli myös semmoinen tilanne, jos ajattelee, että omassa elämässä kaikki on nyt teknisesti hyvin, mutta sitten se sisäinen todellisuus ei vastaakaan sitä ulkoista. Eli on tosi paha olla ja ehkä ei löydä myöskään selkeitä syytä. Ja masentunut ihminenhän on tavallaan ulospäin, voi olla tosi hymyilevä, hyvinvoiva, seurallinen ja semmoinen yhtä hyvä kaveri ja miellyttävä tyyppi kuin aina, mutta sitten se sisäinen maailma voi olla tosi vaikea. Viime aikoina ollaan menetetty useita lahjakkaita ja menestyneitä ihmisiä. Uutiset on otettu usein vastaan kollektiivisella ihmettelyllä. Miten noin menestynyt ihminen saattoi olla noin masentunut? Tämä, että musta tuntuu, että monesti myös vähätellään niitä julkista niitä tuntemuksia ja fiiliksiä. Ajatellaan, että hei, sulla on nyt kaikki, että mitä sä valitat. Ja ehkä varmaan senkin takia sit moni ei välttämättä uskalla tai pysty puhumaan niistä asioista. Et jos tulee sellainen olo, että mulla ei ole oikeus tuntea tälleen, tai voida huonosti. Kiitos. Kyllä. Miten iso osa se on sun elämää tällä hetkellä? No tällä hetkellä, tai masennus on ylipäätään ollut mulle mun elämässä teini-iästä aika semmonen, että se on aina ollut siellä taustalla. Se menee tosi aalloittain mulle. Ja jotenkin tällä hetkellä tuntuu nyt esimerkiksi, kun mä oon niin kun, eronnut tuossa vasta vähän aikaa sitten, niin tuntuu, että siitä vähän takautuvasti on tullut nyt taas semmoista niin kun, ei pelkästään niin kun surumielisyyttä, vaan ihan siis semmoista, että välillä kun aamulla herään, niin on vaan silleen, tietysti, että miksi mä nousisin, mitä mä niin kun, mikä on mun merkitys. Tämä meni heti tosi deepiksi, mutta siis... Miten sulle selvisi, että tämä ei ole mikään sellainen ohimenevä, koska musta tuntuu usein, kun puhutaan masennuksesta, joo, niin sitten puhutaan, että siitä voi parantua ja sitten sen jälkeen se jää taakse. Niin. Sit. Niin. Mulla se oli ehkä... Pahimmillaan just silloin teini-iässä, kun mua koulukiusattiin tosi pahasti ja syrjittiin. Ja sitten kun mä valmistuin koulusta ja tuli mun nää kielivideojutut ja kaikki nää, niin sitten siinä tohelluksessa, kun oli niin hirveästi kaikkea ja
kaikki halusi mua ja mun piti mennä joka paikkaan tekemään kaikenlaista, niin jotenkin siinä niin kuin hypessä mä olin niin silleen, että mä unohin kaiken negatiivisen tavalla, että mä vaan niin kuin painoin menemään, enkä niin kuin, ei tullut semmoista hetkeäkään, että olisi ollut masentava fiilis. Ja se kesti jonkun, no ehkä sen ekan vuoden. Ja sitten niin kuin mä olin jo siinä vaiheessa ollut silleen, että vitsi kun ihanaa, että ei ole enää masentunut, että elämä on niin jees. Mutta sitten kun alkoi tulee niitä niin kuin vastoinkäymisiä enemmän ja semmosia osumia, niin jotenkin mä huomasin taas, että mä rupesin niin kuin vaipumaan takas siihen. Ja sitten se tuli niin kuin oikeastaan vielä pahemmin kuin silloin teini-iässä. Sitten se vaan niin kuin tuli silleen, että mä asuin silloin Losissa ja se vei multa niin kuin ihan työkyvynkin, että mä en poistunut mun asunnosta. Mulla oli vaan siis semmonen asenne, että millään ei ole väliä. Oikeasti ihan niin kuin, että ei ole mitään väliä, mitä mä teen, millään ei ole väliä. Oikeasti ihan sama, vaikka mä kuolisin tässä hetkessä, niin kuin ihan sama. Että siinä vaan jotenkin lähti täysin semmoinen elämänhalu ja niin kuin yrittämisen halu. Ja sitten onneksi sen jälkeen se on vähän helpottunut välillä ja vähän sitten taas mennyt pahemmaksi. Nytten viimeiset ehkä 3 kuukautta tästä päivästä niin on ollut itse asiassa niin kuin paljon parempia. Mutta sitten nyt taas niin kuin tämän viimeisen viikon aikana on taas tullut vähän semmoinen orastava fiilis, että se on taas läsnä. Ja se ahistaa, mutta toisaalta se on semmoinen juttu, että niin kuin sä sanoit, mihin mä pystyn samaistumaan, se, että se pitää ehkä vaan jollain tasolla hyväksyä. Että se saattaa olla osa mun elämää koko mun loppuelämän ajan. Mutta joo, olisi kyllä kiva oppia puhua siitä vähän avoimemmin. Sen takia tämäkin asetelma on mulle ihan silleen todella uusi, koska en mä ole niin kuin ikinä jotain satunnaisia Instagram-postauksia lukuun ottamatta, ehkä jotain YouTube-mainintaa, niin en ole ikinä silleen niin kuin avannut sitä. Mutta aika hyvä fiilis, aika terapeuttista. Tämän päivän narratiivi on se, että ihmisen odotetaan olevan onnellinen viikon jokaisena päivänä, ja some ruokkii tätä ajatusta. Tein Instagramissa pienen kyselyn siitä, että pitäisikö huonoista hetkistä puhua enemmän somessa, ja vastaus oli, että ehdottomasti pitäisi. Jos ihmiset uskaltaisivat somessa olla avoimempia myös huonoista hetkistään, niin se vähentäisi somen aiheuttamaa onnellisuuspainetta. Samalla se voisi rikkoa ennakkoluulon, jonka mukaan menestynyt ihminen ei voi olla myös masentunut. Some on myös usein paikka, josta voi löytää vertaistukea ja kohdata kaltaisiaan. Jos säkin oot yksi meistä, niin hae apua ystäviltä ja ammattilaisilta. Rohkeutta ei ole se, että sinnittelee masennuksen kanssa yksin, vaan rohkeutta on se, että uskaltaa puhua ja hakea apua. Saatat silloin samalla auttaa ja rohkaista jotain toista.